hauska. No niin, tervetuloa uuteen videoon. Sano säkin jotain. Terve. Kaisen. Joo, niin, ja, mä ajattelin, että vois tehdä vähän niinku uutta videota tehdä, kun en mä tiedä. En oo tehnyt hetken Minecraft, ei Minecraft kun Roblox-videoita. Roblox. Niin Roblox siis. Mut siis joo. Tän kanttis tulla niin ja oota mä menen kattoo näitä, että ketkä on addannut mut friendeiksi. No okei mä acceptaan ton. Aleksandri, se ei oo friendi, se on connect. Se ei ole friendi, se on connect. Ei. Roblox on muuttunut muuten näitten hetkien aikana aika paljon. Niin se oli ennen friends, mutta nyt on connect. Niin kuin haluanko mä connectaa jonkun kanssa? No niin jo. Siis ootappa, niin mitä te haluaisitte, että meillä mentäis pelaa? Lähdetäänkö pelaa Blox Fruitia, haluatko sä? En halua. Joko. Mitä sä, haluatko sä mennä pelaa Sky Squidia? No vaikka. Mitä ihmettä? Siis tuolla ylhäällä luki baby. Game. Sky Squidi tuli tän. Joo, tää on hyvä peli. Tästä tuli ihan... Patakin. No niin, jo hyvä. Tuu tänne, missä täällä oot? Mä oon. Sä oot varmaan tossa jo. Moi. Mä haluaisin tulla tohon. X on paras vaihtoehto Squid Gameissa, jos sä aina päivänä tuota, niin silloin on vähän... Silloin sä tykkäät Squid Gameista. Ihan liian paljonkin jopa. You know me. Voin olla player tai on player. Mun kaveri on sitä se Permanent Frontmani ehkä. En oo. Okei. Se ei oo sanonutkaan, se oli ihan pikku pilava. Mä menen pelaa tohon. Otetaanko tämä? Joo. Ei ehkä toi oli liian ruma. Nyt mulla on siisti kini ja pini. Se on jo alkanut. Pitäisköhän mulla olla guardi vai ei? Jos ennen meni jo yksi guardi, niin en mä enää voi olla guardi, koska muuten se stiilaa kaikki mun rahat. Mä karkaan. Player. Tapsu skip. Frontman! Oh no! Mä
käytä mun voice chattia ja miksi mä en saanut olla glassmaker. Mun glassmakerin laki on aina 80%. Jeppä. Mulla on Haikampi. 47%. Haidan siikki onneksi. Joo. Marble, Glass ja Squid Game. Tai siis kumpi? Squid Game. Okay. Okay, I don't know what that means, but I know. Pauveli. Mikä se on vauveli? Mä voin ottaa huolta siitä. Oi voi, ei. Me ei saada antaa sen kuolla. No worries. No worries, I don't let your baby die. No worries, don't run so fast. Pauveli ei voi kuolla. Se on se tärkein asia. Eikö tiedä, että se vauvapauveli ei voi kuolla? Kevin, tuu äkkiä tänne. Meidän pitää suojella sitä. Joo. Me ei voida antaa sen kuolla. Se on vasta pieni. Mitä? Mua on aikoo Red light. Ei, No worries. No worries. Nokola bubu. Mega la bubu. Auta nyt joku. Mä oon injured. Auttakaa joku. Miksi tulla auttaa? Jos joku nytten, joku nytten auttaa mua, oliko räkää? Joku nyt auttaa mua. Ei halunnutkaan auttaa. Upset. Ei. Come on. Mene, nopea. Yes, me päästiin. Me yhdessä päästiin. Ja mulla on injured arm. Go! Mä voin hyppiä, se auttaa ainakin. Hyppiminen auttaa, jos sä oot injured. Me saa kuolla minuutin. Kevin! Ehkä sä No. No, don't. You guys can't die. No. En saanut sitä vauvapaumaa. Onko vauva alossa? On. Mies on. Se on vauva. Se toi se vauvaneiti. Laitetaan äksä sille vauvaneitille. Come here! Se vauvaneiti haluaa jatkaa peliä. We don't want. I don't even know what to do. Hot dog. But we don't want to the baby die. Mikä on Trigon? If he will die, the baby will die. Hei, mennäänkö samaan minne se vauvaneiti menee? Mennäänkö? Okei, se menee tänne. Niin mennäänkö tänne? Joo. Au. Vauvapauvaneitinen. Se oli jo sepäin. Player one for. Ei, miksi tämä? Onneksi äijäs on niin hankala. Kevin, älä tuu kattoo mun videota tästä kohtaa, joko. Kohta joutuu kattoo, kuinka pitkä tää video muuten on. Noniin. Mä joudun lopettaa tän videon jo. Mä tein ala heti kuvaa uutta.